Pelistä. Pelistä. Mutta me ei voi olla kovin pitkään, mulla on työhaastattelu aamulla. Mä ei semmonen puolta yötäkään. Totta. Minun paras ominaisuuteni työntekijänä on ehdottomasti oma-aloitteisuus. Ja huomasin, kuinka ensiluokkaisen tärkeää se on sähköasentajalle työssäoppimisjaksoni aikana. Mitä tässä HV:ssä pitikään olla? No eikö sen pidä olla silleen, että mikä sun nimi on? Joo. Ja sit jos sä oot käynyt koulia tai jotain. Joo. Ja sit ketä ja mitä sä oot duunannut. No sitten ei kyllä tarvitse turhan pitkään kirjoitella. Jaha. Sä olet varmaan Tero. Anteeksi, että mä oon pari minuuttia myöhässä. Ei se mitään. Minä olin tässä 1,5 tuntia ootellut jo muutenkin, ettei se pari minuuttia tuntunut missään. Tero Malmberg. Paasivuoren Matti. Mennään vaan suoraan tuonne toimistoon. Olisitko ottanut kahvionotti keksien kanssa? Ilman muuta. No joo, järjestetään. Te olette ystävällinen mies. Minä pidän teistä. En oo kuin vartin myöhässä. Oliko se täällä se haastattelu? Mikäs mies te olette? Mä oon Jabe. Ai siis Jarmo Malmivaara. Sama mies. Mut vaan mun äiti ja mun pastori kutsuu mä tolla nimellä, eli sano sä vaan Jabe. Te olette myöhässä. Ai, te laskette tämänkin on myöhästymiseksi.
En mä nyt täällä näin tarkkoja olla. No kyllä ollaan, mutta unohdetaan se nyt vielä hetkeksi. Olisitko ottanut kahvia? No ei todellakaan. Siis kato, kun meni eilen vähän myöhään, tai siis mä oon vieläkin kato samalla reissulla, niin kato tällä hetkellä pumppaa systeemissä semmonen määrä kofeiinia, että jos tähän nyt tirpasee jonkun hemmetin kahvikupillisen, niin voi olla, että ottaa pumppu ja hyppää saman tien hissiin yläkertaan, jos tiedät mitä tarkoittaa. No en oikeastaan, mutta mennäänpä silti asiaan. Mut hei, jos sulla on puranaa, niin mä voisin ottaa niinku tyyliin paketillisen. Niin, oliko sulla sun CV mukana? Totta on toki. Tässä on mukana myöskin suositus minun työssäoppimispaikkani johtajalta sekä todistukset ammattikoulusta, peruskoulusta sekä kissani rokotuksista. Mitä jos tehdään sillä tavalla, että sä käyt silleen suusanallisesti läpi tämän sun CV? Hieno idea. Minä olen valmistunut vuonna 2010 sähköasentajaksi Lapin ammattiopistosta. Erinomaisin arvosanoin. Kuten voit itse tarkistaa liitteestä numero 3. Minulla on aikaisempaa työkokemusta 4 kesältä Lapin Puhallinsoitin Oystä apupoikana. Sen lisäksi soitan trumpettia paikallisessa kamariorkesterissa. Jaa, sehän sattuu. Mä olen itse tuupamiehiä. Onko tää sun CV? No se on se mun, mikäli HV. No kun se ei valitettavasti riitä, että tässä sun lapussa lukee, että Jabe, sähköamis, osaan asentaa takaspoilerin. Anteeksi, takspolerin. Niin se ei ole aivan sitä, mitä me tuolla meidän ilmoituksella haettiin. Millään ilmoituksella. En mä oo mitään ilmoituksia nähnyt. Kun ne vaan niinku työkkäristä sanoi, että hei mene tonne, niin mä sit tulin tänne. Vai niin? No, sähän voit vaikka sitten jälkikäteen laittaa CVn ja kopiot todistuksista esim. Sähköpostilla. No siis joo, voi laittaa sitä. Mut menee kyllä pari päivää, kato kun mulla on tällä hetkellä toi netti kiinni, kun jäi pari laskuun maksamat. Et sitä suuremmalla syyllä olisi hyvä saada tää jobi niinku nyt. Niin. Sattuuhan semmoista. No sattuu. Mites, olisiko sulla vaikka ketään, joka voisi suositella sua, esimerkiksi entistä työnantajaa tai vastaavaa? No, Malmiohan rajalle voit soittaa. Se on kyllä mun äiti, mut se sanoi, että sun olisi korkea aika löytää töitä, niin se on niinku tosi vakuuttunut mun kyvyistä. Et soittele silleen hei. Olisiko sulla ollut vielä mitään kysyttävää? Ei, herra Paasivuori. Jaa. No siitä palkkauksesta toki voin sanoa vielä sen verran, että... Herra Paasivuori. Minä luotan teihin täydellisesti. Maksakaa minulle mitä ikinä tahdotte. No voimme nyt varmaan sen verran vielä sanoa kuitenkin, että ihan Tessin mukaista palkkaamaan on sitouduttu täällä maksamaan. No ei kai tässä sitten enää juuri muuta, että... Varmaan soitellaan tuossa viikon sisään, kun on kaikki haastateltavat haastateltu. Oikein hyvää päivän jatkoa vai? Oikein hyvää päivän jatkoa teille, herra Paasivuori. Paljon tästä maksetaan? No totta kai me maksetaan ihan Tessin mukaista palkkaa. Että ei sunkaan palkka totta kai tule... Tessi! En mä kyllä halua, että mulle maksetaan palkkaa niin kuin joku naisen mukaan. Mä oon kato kuullut, että naisen euroa tai 80 senttiä. Kato, kun mulla on noit senttiä ihan tarpeeksi omastakin takaa, jos tiedät mitä tarkoitan, niin kyllä kato, mä haluan, että mulle maksetaan palkka ihan euroissa. Koska mä voin aloittaa. No päätökset tehdään tässä viikon sisään vasta. No, eli mä soittelen niinku perjantaina. Tai no vaikka varmuuden vuoksi keskiviikkona. Mitä jos tehdään niin, että me soitellaan sulle, jos tarvetta tulee?
Kuulostaa hyvältä. Kato, kun mulla oli toi saldo oli aika vähissä muutenkin. Mut heti ensi viikolla en voi sitten aloittaa. Kato, kun mulla on yhden kaveri Korollan rassassa kesken vielä, niin ei kerkeä kato ihan heti. Sehän on aivan ymmärrettävä syy kyllä. Joo. Mutta eiköhän tämä ollut tässä, että oikein hyvää päivän jatkoa vaan. Jep, se on moro. Sisään. Terve. Teillä on kuulemma sähköasentajan paikka täällä vapaana. Suopajärven Jonni. Hyvää päivää. Päivää.